tarviin tähän taustapeilit, koska aina kun mä katson taaksepäin, kun lähdet sulla. Aina kun mä katson taaksepäin, niin mä hurjautitan tätä. Ay,
Saanko mä tehdä videon tälle? Joo, koko ajan mä teen sitä videoa. Mielellään. Mut se on sit tosi pitkä video. Aika pitkä. Näin kova tuuli on. Kuinka toi ääni ovi Mika niitä tiiä piila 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 piila. Ai tuo pelataan, ai tuo pelataan. Tosi kova tuuli on, tosi kova tuuli on. Tässä näin kaikkia tehdessä. Että oot näin sydämessäni oot. Älä nyt huoli, älä huoli. Täällä näin maapallossa on. Älä nyt huoli, sydämessä oot. Täällä on maapallon nuumessa ja kesäisessä. Älä nyt huoli, älä huoli uutis. Sitten mun kävemät on. Mun kävet on sun kävessä.